No niin, mun nimi on Mikko. Ja mä oon Pasi. Pasi on luvannut mulle tänään näyttää, millä tavalla tämä Movelu oikein toimii. Tämä on ilmeisesti nyt sitten mun profiilisivu Movelyssä. Joo, tästä näet semmoisen yleiskatsauksen siitä, että mitä kaikki oot tehnyt ja mitä sun kaverit on tekemässä tai tehneet lähiaikoina. Ja tässä on tää treenihistoria, niin siitä pystyt näkemään, että mitenkä monipuolisesti ja kuinka paljon tunteja on kertynyt viimeisinä viikkoina. Sullahan näyttää ihan hyvin olevan siinä tunteja. Joo, kyllä mä oon koittanut tässä viime aikoina vähän kunnostautua tuossa. Pikkusen kävelypuolelle mennyt viime viikkoina, mutta muuten näyttää ihan hyvältä. Mutta kävelyhän on ihan hyvää peruskuntaharjoittelua. Näinhän se on. Okei, mikäs tää kalenterijuttu täällä on? No, kalenterijutussahan on siis mahdollisuus suunnitella etukäteen, tai sitten täyttää vain jälkikäteen se, että mitä on tehnyt. Eli jotkut haluaa ehkä suunnitella tarkkaan etukäteen oman treeniohjelmansa, mutta jotkut vaan käy kävelemässä ja merkkaa se ylös tänne kalenteriin. Näin justiin. Mitä jos mä olisin vaikka sunnuntaina menossa pirkahölkkeen? No sä voisit lisätä uuden lajin siitä. Sulla ei tarvitse siellä pirkahölkkää olla valmiina, mutta sä voit laittaa sen vaikka juoksuna tästä näin. Mutta sä pystyt myöskin lisäämään sen pirkahölkän, jos haluat. Ja sehän alkaa kello 9 aamulla. Ja kestää sun tapauksessa noin 4 tuntia. Luuletko, että riittää? Pana 5. Pana 5 tuntia, joo. Okei. Ja sit vaan siitä OK:ta, ja sä voit myöskin julkaista tämän Facebook-seinälle suoraan tämän tapahtuman, jos haluat lesoilla kavereille. Okei, eli kaverit tietää, jos mä oon menossa jonnekin. Todellakin. Pannaan ihmeessä semmonen. Okei, sinne tuli tommonen vihreällä tommonen läpyskä. Kyllä, joo, eli se on vihreänä, niin se näyttää, että se on tulossa, ja jos se on jälkikäteen, niin ajankohta on mennyt, niin se sitten vaihtaa väriä violettiin. Joo. Ja sitten jos se on suoritettu, niin se ilmeisesti näkyy taas vähän. Kyllä, sä oot esimerkiksi Ultimaten tuossa suorittanut. Okei. Hei, mullahan tuli tänne heti tämmönen rasittavaa kuntoliikuntaa palkki aika korkealle. Sä oot ilmeisesti menossa juokseen aika lujaa sitä pirkahölkkää, koska se kertoo siitä, että niin sä oot merkannut sen juoksun raskaaksi valmiina tonne. Eli 3 eri tasoa, 3 erityyppistä treeniä pystyt tekemään tässä. Reipasta, raskasta ja lihaskuntaharjoittelua. Niin just, ja eri lajit on sitten vähän erityyppisiä tässä. Kyllä, eli sä itse määrittelet, että mitä se laji on sitten siellä tässä palautteessa. Ja sitten tämä teksti- ja kuvapalaute antaa sulle palautetta siitä, että mitä sun kannattaisi seuraavaksi, mihin kannattaa kiinnittää huomioon. Että nyt tässä tapauksessa kannattaisi laittaa vähän lihaskuntaharjoitteita tuohon viikolle, niin tulisi monipuolisempaa treeniä. Näin just, täytyy sitä pistää harkintaan sitten. Ehkä pirkahölkän jälkeen sitten pikku kuntosali juttu. Kunnon palautuksen jälkeen. Näin juuri. Mikäs tää porukat sitten on? No täällähän on siis mahdollisuutta kenen tahansa perustaa oma urheiluseura tai oma urheiluporukka ja jakaa se kalenteri, eli sopia yhteisiä tapaamisia ja tehdä sitten oma treenikalenteri tälle porukalle, joka näkyy kaikkien omassa henkilökohtaisessa kalenterissa. Eli on helppo suunnitella ajankäyttöä treeneihin. No just, täällä näytyy valmiita porukoitakin olevan, jos mä oon tuosta Kalevan kovat vaikka kurkattavaksi. Niin ei näytä hirveän aktiivista porukalta, mutta on siellä jäseniä. Näyttää olevan siis tällä viikolla Kalevan kovissa ihan täys lepoviikko. Se on valmistautumista ilmeisesti pirkahölkkää. Näin voi olla. Alright, mutta tosiaan mä voin ilmeisesti hakea porukoita vähän erityyppisesti täällä. Kyllä siltä löytyy jo, eli siitä voi nimellä ja lajilla ja kotikaupungin perusteella hakea. Alright. Ja mä voin periaatteessa luoda myös oman porukan täältä. Kyllä joo. Ja myöskin hakea jäseneksi sitten semmoisiin toisiin porukoihin tai liittyä muiden porukoiden jäseniksi. Joo, mehän pelataan Ultimatea tuolla Pikkuhuopalahdessa, mä tein sellaisen tänne. Tuolta. Alright, nyt mulla on näköjään täällä oma liikuntaporukka sitten olemassa. Kyllä. Ja sinne vaan voi sitten kutsua kavereita mukaan. Niin. Näin juuri, ja sitten kun mä oon kavereita kutsunut sinne mukaan, niin me päästään näkemään toistemme reinit. Kyllä. Just. Ja tällähän pystyy järjestämään yhteisiä harrastuksia. Joo, sä voit myöntää heille myöskin admin-oikeuksia, jolloin he voi suunnitella sulle treenejä, jolloin ne näkyy sitten sun kalenterissa kutsuina. Erittäin hieno homma. Kyllä. Okei, sitten täällä on tää kaverit. Mitäs täältä löytyy? Tässä on listattuna kaikki sun ystävät, jotka käyttää tätä sovellusta. Ja sä pääset sieltä suoraan heidän omille sivuille katsoen, että mitä heillä on tulossa. Ja tää näkyy sunkin profiili olevan, katsotaan mitä sieltä löytyy. Jaha. Se on näköjään pirkahölkkä tulossa.
Kyllä. Siihen tarvitsisi mennä 9 startataan. Näin se on sitten suunniteltu, eli eiköhän tässä. Nähdään Pirkanhylkässä sunnuntaina. Kyllä mun mielestä. Palataan. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa käyttämään Movelia. Moro.